Täällä ollaan Tunturihotellissa. Kaminan lämmössä ja syysreissu lähdössä käyntiin. Tai lähtenytkin käyntiin. Tässä on menossa ensimmäisen päivän ilta. Lihapullia tulee ja sitten mulla on tuossa punaviiniä. Raasin kaminan mukaan tällä kertaa. Se oli aikamoista kantamista tuolla, kun sen kanssa meni, mutta semmoisen päätin ottaa ja kamina tekee sen, että leiri pysyy tässä sitten suurimman osa ajasta. Että en jaksa tuota kantaa millään kauhean pitkiä matkoja. Sitten jos tarkoitus tutkia, että tässä on kaiken näköisiä pikkulätäköitä tuossa ympärillä, niin katsoo tuleeko niistä mitään. Yöksi on luvattu 4 astetta pakkasta, että tässä on vähän kiire, että ehtiikö tonne järville ennen kuin ne jäätyy, mutta ja sitten vähän kutkuttaa, kun ei tähän aikaan koskaan kalastanut, että miten noita kaloja sitten saa, mutta katsotaan miten tää menee. Tästä lähtee reissuja. Pistetään tosta palot kiinni, niin ei lopu akku.
Jepulis. Siellä näkyy mun kotijoki tai puro. Ehkä toi voi jo joeksi tommosen mainita. Tuolta se lirisee. Mä ajattelin tähän väliin vielä, kun valoa riittää, niin tehdä tämmösen pielisen tunturihotellin esittely. Eli tossa on mun kotateltta. Tollasella päätin tulla tänne. 2 kiloa painaa ja sitten kamina oli 7 kiloa. Semmoisen mä nyt päätin tänne sitten raahata, kun on niin syksyinen sää. Kylmät yöt, 5 astetta pakkasta on luvattu. Että vähän välillä saa edes lämpöä. Mutta siinä se on. Kova työ oli, kun sen tänne sai. Mutta mennäänpäs vähän vilaseen, miltä se näyttää sisältä. Pahoittelen sotkua, en ehtinyt siivoamaan. Kaikki mun kamat on räjätettynä siihen levalle. Sitten vähän valoa vielä. Yritin ottaa hienosti yhdellä otolla, mutta tippui toi mikrofoni tosta, niin joutui uudestaan ottamaan. Tosin meni kyllä ihan pimeäksi kuva, mutta tässä. Yritin tosiaan viime yönä tehdä kans tämmöisen esittelyn, mutta oli niin pimeät, että en tiedä mitä sinne tarttuu. Siellä on puutyöt tehtynä ja kamina on tosiaan tossa. 7 kiloa painava tai 6 jotain oli kai oikeat speksit. Täällä on tilaa tosi mukavasti. Mulla tämän kerran virityksenä ei ole mitään hyttyssuojaa. Pelkkä tommonen ohkainen solumuovi, minkä ostin Etolasta itse leikkasin, ja sitten tommonen paksu itsestään täyttyvä makuualusta. Tää on itse asiassa naisten versio. Niin otin sen takia, että antaa vähän enemmän lämpöä. Nyt mä en tiedä näkyykö siinä kuvassa, mutta tää on laitettu tämmöiselle mäen päälle. Eli toi tippuu tonne. Tää on normaalisti korkeampi tää viritys, mutta nyt se on kun tää on näin kummalliseen paikkaan laitettu, niin siksi näin pikkasen matalampi. Ja kaminakin on vähän erikoisesti siinä, mutta sen takia. Mutta tää oli ainoa paikka, minkä löysin, missä pystyy ihminen nukkumaan, niin sen takia näin radikaalitekoja. Tosiaan kun katsoo ulos, niin siellä on vedet, ei ole pitkä matka hakea vettä. Ja hyvin on tilaa yhdelle ja 2 ihmistä mahtuisi vielä tosi mukavasti ole kaminan kanssa ja 3. saisi tänne tungettua, jos haluaisi. Järkyttävän hieno päivä ollut. Tosiaan eilen tulin tänne kiireellä. Tulee niin aikaisin pimeä, että oli kiire, että pääsee edes jonnekin. Ja taisin ottaa pari kävelykuvaa siinä, mutta pahemmin en kuvaillut. Ja tällä kertaa sitten päätin ottaa mukaan tavaraa oikein kunnolla. Mulla on tommonen isompi kotateltta ja siinä kamiina. Edellinen reissu oli tollanen kevyttä gramman viilasta, mutta nyt mennään sitten heavy-meiningillä. Tuolla Setilan paino on varmaan 30 kiloa yli, ja jos ei sitten lähempänä 40 jopa. Aika raskasta oli sitä kantaa, mutta sain sen sitten perille. Tuossa se on, ei varmaan näe kuvassa, mutta tämmöiselle paikalle sitten pääsin sen verran, mitä jaksoin kävellä, että hienon näköinen pieni joki tässä. Tosiaan kävin tänään sitten vähän käppäilemässä tuolla. Tarkoitus oli mennä tonne 10 kilsan päähän. Se oli pari mielenkiintoista lätäkköä, että sinne mennään, mutta sitten eksyin tuossa matkalla, kävelin vähän harhaan, niin en sitten päässyt sinne asti ja siinä meni pari tuntia, kun ihmettelin. En sitten olisi ehtinyt takaisin enää tänne ennen pimeätä, niin tulin sitten takaisin tänne leikkimään erämiestä ja tekee puita iltaa varten, niin sitten saa lämpöä kunnolla päällä. Semmoinen pieni jutka tässä matkassa on, että voi olla, että on pari päivää liian myöhässä liikkeellä. Täällä on pienimmät lätäköt on jäässä ja tämmöiset, missä on virtaavaa vettä, niin nämä ei ole vielä jäässä, mutta esimerkiksi tuolla näkee suvannossa jo vähän riitettä tuolla rannolla ja tuollakin kun kävi kävelemässä, niin osassa meistä tuossa oli jo vähän jäätä, että saa nähdä, tuleeko tästä nyt pelkkä eräilyreissu sitten, mutta toivotaan, että jonnekin saisi
siimansa oikastua ja löytäisi jonkun semmoisen paikan, että saisi jonkun kalankin tälle videolle. Mutta jos ei saa, niin sitten tää on eräreissu. Kalastukselle sitten oli huono päivä. Pari haukea sain. Tää saattoi olla jopa yhden hauen 2 kertaa. Oli niin saman mittainen ja pieni semmonen toivon vire, että jotain muutakin saisi. Mutta jos ei saa, niin tuo hauki pitää kalamiehen maineen yllä, niin tunturikalastajan ykkös saaliskala. Mutta eipä siinä muuta. Tossa aurinko tippuu ihan kohta tonne tunturin taakse, niin mä menen tonne telttaan virittelemään tulia ja miettimään ruokohommeleita. Pistäis tuohon vähän punaviiniä, niin menee ilta mukavammin. Punaviiniä ja Meksikan pataa. Hyvät höyryt sieltä ainakin tulee. Katsotaan miltä sinne näyttää. Noinpä ettei ihan kaikki höyrytty kameran linssiin. Semmonen sotku, riisiä ja papuja ja soijaa ja tällä pitäisi nyt sitten ilta selvitä ja punaviiniä ja tulista ruokaa. Mutta nyt sitten ruokaa. Pistetään nauhaa poikki vähäksi aikaa. Siellä näkyy mitä jää hiipii pitkin kotatelta seinää. Se yrittää lannistaa retkeliä, mutta ei käy. Isketään kamiinaa vähän lisää pökköä, niin kyllä se tästä iloksi muuttuu. Puut palaa vähän nihkeästi, mutta palaa kuitenkin. On tuommoista märkää puuta, niin joutuu vähän suostuttelemaan, että se palaa, mutta hyvän hiiloksen se antaa kuitenkin. Kyllä mä tällä pärjään. Vähän katsausta, mitä teltan sisälle näyttää. Keskiyö joku, en tiedä paljon kelloa. Jää on vallannut tämän. Vähän vielä yöfotogia tähän. Tältä näyttää pimeässä. Siellä on meikäläisen majoitus. Siinä on vapaa ja katsotaan sitä majaa vähän kauempaa. Siellä pitäisi sitten pärjätä ihan jäässä. Täällä ollaan teltan lämmössä. Kamiina lämmittää aamupalaa sen. Lunta on satanut ja nyt pitäisi päättää sitten, onko tämä kalastusreissu ohi vai siirrytäänkö puhtaasti eräilyn pariin. Tää vähän tutkiskella tuntoja ja menee toi linssi koko ajan huuruun.
Kylmä ja lämpö tekee huono yhdistelmä. Jatketaan tästä. Taas on yksi päivä kärsitty Lapissa ja rupeaa tulemaan ilta, pimenee. Tänään oli semmonen sää, että satoi lunta ja sitten se muuttui vesisateeksi tuossa jossain vaiheessa. Tein radikaalia päätöksiä, että päätin, että siirrän leirin ja kävelin sitten tänne 8 kilsan päähän ylämäkeä. Oli järkyttävän raskasta ja tein niin radikaalin teon, että jätin kaminan sinne edelliseen leiripaikkaan ja toisen rinkan myöskin. Otin vaan välttämättömät tavarat mukaan, että tavoite oli, että ehtisin kalastamaan tänne järvelle, mutta olin myöhässä. Järvi on jäässä. Tuossa on tommonen muutama milli tuommoista jääpeitettä. Yritin silti tuolta käydä etsimässä sellaista paikkaa, että jos olisi joku reikä, missä ei olisi jäätä vielä tullut. Ja löysinkin sitten sieltä yhden ja heittelin siinä sitten uistinta. Mutta ei osunut sitten kaloja siihen kohtaan. Mutta vähän nihkeltä näyttää. Menee nyt eräreissuksi tää mun hommeli, että myöhästyin päivällä. Eilen kun olisin tullut, niin olisin ehtinyt kalastaa tämän lätäkön. Mutta nyt mä toivon, että sais mun puolesta ruveta sataa vettä, että toi lähtisi toi riite pois ja ettei tarvitse uittaa uistimia jäänpintaa pitkin. Oli aika hauska heitellä, jos tarpeeksi painava lusikan laitto, niin kun heitti tonne, niin se upposi jään läpi. Ja sitten joskus se jäi siihen jäähän kiinni, mä ajattelin, että sinne jäi uistin, mutta kyllä se nyt aina vielä tuli sitten pois, mutta aina sitten tuli jäätä pitkin uistin ja tippui sitten veteen ja sitten kalasi sen vähän matkaa. Ei osunut kaloja nyt sille kohdalle sitten. Mutta tässä mä nyt ajattelin olla, ei ole kaminaa. Toivon, että ei tule ihan järkyttävän kylmä yö. Tosin mulla on 2 makuupussia mukana, että 2 untuvaa makuupussia, ohut ja paksu untuva. Tämä 500 grammanen ja kilon painoinen, eli kilo 500 grammaa untuvaa ympärillä, että kyllä mä nyt pitäisi selvitä. Mutta se, toivon vesisadetta ja tuulta, että pääsisi tuosta jäästä eroon, mutta todennäköisesti niin ei käy. Mutta sellainen. Huomenna mä hengailen tässä ja jos huomenna ei suju, niin sitten mä häppäsen pois täältä. Ja tästä tulee sitten tämmönen lyhkäne hommeli. Jees, taas on yksi aamu lähdössä käyntiin ja täällä mun kotateltassa nyt sitten ihmettelen menoa. Yö oli aika lämmin, sateli vettäkin välillä ja kävin aamulla vilasemassa lätäkköä tossa, niin näytti, että siinä on tuuli ja sateet vienyt pikkasen jäitä pois, ainakin tosta lahdesta. Että pitää toivoa, että siellä pystyisi kalastamaankin sitten. Ei ole kauhean suuri usko tähän touhuun nyt, mutta pakko se on käydä kokeilemassa, kun tänne asti tuli. Keräsin puita samalla tuossa innossani, että ajattelin, jos tulee kovinkin sateinen päivä ja pystyy sitten, jos sattuu saamaan joku kala, niin tekee tulilla ruuat. Mulla ei tässä nyt ole sellaista järkevää muuta mahdollista tehdä kalaruokaa kuin paistaa se tikun nokassa. Mutta sateinen päivä näyttäisi olevan tulossa tosi harmaata ja en tiedä pystynkö kuvailemaan mitään. Ainakin tällä saa sitten jotain, jos on jotain kuvattavaa. Ja plussan puolella on sää, se on pääasia, sitä toivon. Vesisadetta ja tuulta ja taisin sitten saada. Katsotaan, oliko hyvä toive tuo. Mutta jos jotain pystyy kalastamaan, niin sehän on pääasia. On jotain tekemistä. Mutta ei muuta kuin sinne hommi.
takas teltalla. Kalareissu on nyt tehty. Tuossa kun aamulla heräsin, niin toivoin oikein, että voiko olisi ollut sen verran lämmintä ja sateesta yöllä, että olisi nuo jäät lähtenyt edes osittain pois, että joku kolmista tuolta pääsisi heittelemään. Ja niin kun meni katsomaan, niin niin oli kadonnut tuolta jäät. Pääsi heittelemään ja lähdin sitten kiertelemään tuota lätäkköä tosta tonne rantoi pitkin ja tosi heikolta näytti, tosi matalaa oli ja ei minkäännäköistä kontaktia kaloista ja yhden hauen siellä näin ja sekin seuraavalle laiskasti metrin päässä uistimesta tuli suunnilleen ja yritin sitä siinä vähän aikaa onkia, mutta ei sekään suostunut ottamaan kiinni ja silloin kun haukee ei saa suostutettua uistimeen, niin silloin on huono syönti. Ajattelin, että mitäkään tästä touhusta sitten tulee, mutta sitten kun pääsin tonne toiselle puolelle järveä, siellä oli syvempää ja siinä pystyi ihan perhopituksellakin oli jo sen näköistä vettä, että varmaan kaloja saa ja sainkin sitten yhden kalan perholla ja toisen sain sitten tuommoisella lusikalla tuommoisen 45 senttisen kala. Otin semmoisen illaksi tuohon liekitän se, jos saa antaa sen myötä. Mitäs muuta? Sitten sain yhden isommankin kalan siitä tuommoisella tummanpunaisella kummalla, millä on hopea lehti. Ja semmoisen nakkasin keskelle järveä tai niin pitkälle kuin pystyin heittämään. Ja sieltä sitten osui kiinni tommonen vähän isompi harjus ja sitä oli oikein mukava siinä väsytellä ja sain tällekin videolle sitten vähän paremman kokoisen kalan. En mitenkään määrällisesti paljon kaloja saanut, mutta sain kuitenkin sen verran, että miten se nyt sanoisi, Lapin taika ei pettänyt. Yleensä näiltä reissulta aina jotain saa ja näköjään sai nyttenkin. Mutta ei kai tässä mitään. Tää on about 45 senttinen. Tässä on liikaa yhdelle ihmiselle syötävää. Tuommoinen 50 senttinen ylikala on jo aivan liian iso yhdelle ihmiselle. Tän joutuu syömään 2 erässä. Tänään vetäsen illalla puolet ja sitten aamulla puolet. Ja sitten mietin huomenna, jäänkö vielä päiväksi tähän vai häippäsenkö pois. Että periaatteessa tää mesta on nyt nähty. Että jos haluaisi, niin voisi yrittää sitten saada vähän isompaa kalaa. Mutta ei sillä nyt niin merkitystä mulle ole. Tai sitten, kun tässä kertaa noita haukia on, niin tää on niin syrjäinen. Mutta täällä saattaisi olla tosi isoja haukia, jos jaksaisi haukia onkia. Mutta nyt mä käyn tekemässä pussiruokaa. Sitten katsotaan, mitä tolle saa tehtyä, niin jatketaan siitä sitten.
Siinä on harjus näkkileipä, kun ruisleipää. Pyöräytin vielä voissa noi harjukset. Nonni, nyt alkaa olla tämäkin kärsimysnäytelmä ohi. Tästä tuli tämmönen päivä Harjärvellä video. Mulla on tässä tosiaan nyt lähtömenossa ja en saanut kaikkea tuohon tungettua, niin mulla tätä täytyy kantaa käsissä sitten tuossa vieressä, kun on niin iso makupussi nyt, kun on se seuraa kylmä ollut, niin piti ottaa varmaan päälle. Koko yön sato vettä ja nyt ei onneksi sada, niin pystyy tekemään tämmöisen spiikin, mutta lähden siis autolle tästä ja tää reissu on sitten koettu. Pikkasen eilisestä kävin tuossa vielä sitten ensimmäisen kalastusreissun jälkeen vielä vähän uudestaan tuossa kokeilemassa mestoja ja semmoisen ihan pienen vartin reissun. Tai siitä mistä mä sain sen ison harjuksen, niin kävin kokeilemaan saisiko sieltä toisen ja sain sitten perholla kanssa ihan ok kokoisen kalaa. Ja hyvä mesta näköjään tää on nyt. Ei ole tullut ihan älyttömästi kaloja, mutta tarpeeksi kuitenkin. Ettei masennu. Teillä on ihan turha reissu. Mutta miten tää nyt sitten meni? Tää kokonaisuus. Mitä tästä oppi? Sen ainakin oppi, että kamiina on vessapaperin jälkeen paras keksintö mikä maailmassa on. Se tuo tosi mukavasti lämpöä. Sitten kivaa oli myöskin kävellä tuolla. En valitettavasti kuvannut silloin kun käveli, kun satoi semmosia isoja lumihiutaleita tuli, se oli tosi jotenkin eeppisen olosta. Täysin tyyntä ja sitten vaan leiju hiutaleita sinne, mutta oli niin kova kiire tänne Harjärvelle, kun pelkäsi, että tää on jäässä, niin ei sitten kuvannut siinä mitään, mutta se oli makeeta. Mitäs sitten muuta? Kävi ihan loppujen lopuksi järjetön munkki, vaikka aluksi oli sitä mieltä, että kävi huono tuuri, että tuli liian myöhään tänne. Ja itse asiassa oli ihan hyvä, että myöhästyin tavallaan päivällä, että en tullut silloin, kun meinasin, että piti tulla. Että silloin olisi ollut tää jäässä, mutta nyt se aukesi toi järvi ja pystyi kalastamaan. Ja nyt se on täysin auki, nyt ei enää yhtään jäätä. Eilen oli vielä vähän jäähileitä siellä, mutta jos olisi kova kalamies, niin jäisi nyt tähän sitten kalastelemaan. Mutta en mä tiedä, mitä muuta mä tästä reissusta sanoisin. Tää oli tämmönen syysreissu. Tästä paikasta voisi ehkä mainita sen verran, että mä tiedän tästä mestasta sen verran, että yhdellä vaelluksella kävelin tuolta toiselta puolelta ohi. Pidin tuossa tauon ja heittelin joku vartin uistinta ja sain silloin yhden 50-senttisen harjuksen ja yhden vähän pienemmän. Ja silloin ajattelin, että tänne pitää tulla joskus uudestaan. Ja sen takia nyt sitten tulin tänne. Ajattelin, että hoidetaan tää pois plakkarista, ne ei tarvii enää koskaan tulla. Tää on tosiaan vähän hankala paikka, kun tässä ei ole mitään hirveän kivaa oikein tässä lähellä. Niin. Mut semmoista. Lopetetaan tää reissu tähän ja kiitos kun katoitte. Ja oli vähän hankalat kuvassa, että täällä ripsi vettä niin useasti. Ei nyt koko ajan satanut, mutta pieni sadekuuri oli koko ajan, niin tuli vähän vähemmän ehkä kuvattua kuin normaalisti. Ja sitten tietysti tää kylmyskin teki sen, että oli näpit koko ajan jäässä. Ne on nytkin. Nämä neopreenihanskat ei ole mitkään maailman lämpimimmät. Mutta tää oli tämmönen pyrähdys. Tästä sitten jatketaan eteenpäin ja autolle menen nyt ja katson mitä sitten teen. Vielä on muutama päivä lomaa jäljellä. Kiitos kun katoitte ja isketään noin reput selkään ja lähdetään menemään. Morjens!